Siis jos et tuota otan mukaan, niin näet selviää vittu hengissä. Mikä varusteet sulla on tuossa? Kai. Se on semmonen kunnos grama, millä ainoastaan selviää hengissä. Kirottotaulu löytyy jostakin metästä tässä pohjoisessa ja sinne mennään. Nyt on pääsiäisaattona. Ei kun pääsiäinen nyt. Kattokaa näitä teitäkin, kun sattuu. Se on semmonen paikka, että ei oo tarkoitus mennä. Mä en tiedä mikä teitä vettää nuoria ihmisiä tämmöisiin paikkoihin. Tää on aivan hirvittävää. Tää kukkaa sinne nyt ihmiseltä. Pääsee sinne käymään. Saattaa mennä ihan kahdesta. Näin tuu saatana lähelle. Tuommoisia tuolia. Hyi. Onko siellä ketään? Musta tuntuu, että oikealla on joku. Oikea. Häh? Hyi saatana! Hyi! Hyi ajaa! Aja pois! Hyi, helvetä. En täällä näe mitään. Laitetaanko iso valo sinne? Kyllä se. Niin tossa tarinoissa oli toi, että Mikä tuolla on? täällä suunnalla oli Pasi, silloin oli 2 naista, niin se kurittivat yhden naisen ja veivät sen metsään ja sitten keväällä tästä löytyi yksi ruumis marjasta ja löysi. Niin. Saa nähdä, että onko sielu vielä täällä. Onko se kaukana? Katsotaan. Mä ymmärrän miksi ne tänne alueelle. Täällä on vempattavaa. Mitä ihmisen tehdä, mitä ihminen pitää tehdä? Se on se vemppahimo ykkeä. Onko se tuonne vai mihin sun? Kuulit sä sen? Ja et kuullut sinäkään. Hyi, tuoko se on? Tämä se on, mikä vaatii remppaa. Jos sillä on sarat. Remppaa. Seuraajia, kato. Tuossa on semmoinen koriste, mikä se on tehdä. Niin on. Itse tehty. Ihan selvästi. Kirjapässä onko siinä, pääsikö siinä toisesta suunnasta? Tuolta oikealta. Kato koiran koppi. Itse tehty. Ihan selvästi. Ui, tuolla kato vielä raakko raata. Mikä tuo? Tuo vaatii remppaa. Mä taidan olla täällä vähän eteenpäin. Tuolla ikkuna, sinne vaan. Katson tuonne koiran. Ai sinä ei oo ikkunaa. Ei Tai ole. sekin laittaa. Tuossa on linnun pesä. Niin on.
Ja joku arrearkku. Uskaltaako sinne katsoa? Somma. Matti. Voi No nyt sinne. Nyt tuonne. Nyt tuonne. Mene nyt. Se on rohkea. Ihan hyvässä kunnossa. Tässä on parvi. Täällä on sohva. Mikäs tuolla ylhäällä? Kivetkö sinne? Vasta siihen. Ei, tässä on joku arkku. Tuossa on aukko. Vau, wow, vanhoja. Kato työkaluja tuossa. Sahaa. Mitä sillä sahataan? Kaulaa. Mitä sun sohvan takana on? Mitä tuossa on laatikossa? Tuossa on Tuossa on joku kuollut. Tosi paljon sahoja. Onko tää normaalia, että täällä on niin paljon sahoja? Tää on näitä käsitöitä. On täälläkin. Ja se on paljon näitä käsityökaluja. Tää on tehty kaikki käsiin. Ja meidän pitää lähteä. Tuo on tuo viikaten puoli. Tuo. Mennään tuolla.